Valjastuspuheen arkkitehti Yrjö Heijonen. Niin, hyvät ihmiset. Kyllä! Tai paremminkin arvoisa Juhola yleisö. Mun täytyy ihan ensimmäiseksi kiittää Seijaa ja Tapiota siitä, että mulla on annettu tämä kunnian tehtävä tämmöisessä tilaisuudessa, joka on Tärkeälänjärven historiassa varmasti merkittävä. Mä voisin oikeastaan lainata vähän vanhan Riitta Koivusen iskelmän sanoja, että ja syystä, jota tiedä en, sain tämän homman mieluisen. No niin, mutta sitten mennään asiaan. Eli latinistithan sanovat, että ars longa vita brevis. Eli taide on pitkä ja elämä leveä. Heikki kertoo meille sitten, että onko taide pitkää vai vieläkin pitempää. Elämästä mä en osaa sanoa muuta kuin, että onko se leveää vai onko se joskus aina vähän niin kuin levällä. Tämän taideteoksen kohdalta niin uskoisin, että sekä pituus että leveys on parahultaiset. Seija ja Tapio on tehneet jonkinmoisen kulttuuriteon antaessaan Heikille tämmöisen, niin kuin äsken todettiin, vaativan tehtävän. Teoksen veistoksen Pömpppöönsaareen, josta täällä nyt on esiintynyt erilaisia näkemyksiä, että onko se pömppö vai pömppä, mutta siitä voidaan keskustella sitten vapaan sanan kohdalla. Teos, niin kuin saarikin, ovat tietystikin toki Seijan ja Tapion omaisuutta, mutta Tärkeälänjärvi ja me järveläiset, me haluamme mielellämme omia sen meidän yhteiseksi omaisuudeksi, jotta voidaan siitä nauttia ja ihailla. Tämä taideteos nimeltänsä Ihme. Taiteilijan kanssa yhdessä todettiin, että taideteoksen tulkitseminen on vaativa laji. Siihen en yritä ollenkaan paneutua. Mutta teoksen ja varmasti myös taiteilijan tehtävä on antaa meille katsojille elämyksiä ja nautintoa. Kiitoksia taiteilijalle Heikki Pasaselle. Kiitoksia Seijalle ja Tapiolle, mesenaateille, Pömppöön Mediceille. Poljastakaa. Hyvältä nyt.